Kela sen verran. Annat mennä vaan, kun tossa ei mikään kiire oo. Kelaat sitten aina, kun se vähän se alkaa. No niin. Siinä ei kauaa mennä. Siinä ei kauaa mennä. Mahtuuko reijästä? Mahtuu. Oho. Tapas se GoPro tuo reijästä pois. Kato. Mä kato, kaikuun tuli semmonen iso möltti siitä ja ei ollut kauan kun oli kiinni. Noin. Hyvä. Tuolla se vaihdoi heti. Hetikin, kyllä. Tälläkin, joo, rauhassa. Rauhas vaan. No ne. Oi. Sehän tuli näpseesti sieltä. Mitäs tuntuu? Ihan hee. Nyt loppu. Nyt loppu luvat. Ukko on tuossa. Niin se vaan on hyvä tuo papukaijaväri.